Taas yksi yö takana ja tuli semmoinen nolla yö. Mutta raportoinpa kuitenkin, kun olen aloittanut tämän. Eli tulin illalla puolen 10 aikaa lähin pihasta ja mulla menee pihasta tullessa tähän semmoinen 5 minuuttia, eli olin noin 25-10 ja loistava keli oli illalla jo ja aamullakin oli nyt vielä erittäin hyvä keli. Kuutamo oli illalla melkein täys kuu loisti taivaalle ja metot soi ja sihisivät ihan täydellä silloin kun tulin ja oli todella hidas mulla tulla tähän kojulle. Taas olisi pitänyt tulla aikaisemmin, niin olisi ollut ennen mehtoja, mutta oli kerinyt tulla yöpuolella jo kaikki ja niitä soi vähän joka suunnassa ja tässä ihan kojun vieressäkin soi, mutta hyppäsin. Ja kaikki ne kantamukseni niin piesin tähän kojulle kuitenkin. Ja odotukset aamu oli kovat. Aamu koitti 3 jälkeen. Rumahti sen lähimehto tuohon muahan. Ja rupesi hyppimään ihan tuossa teltan vieressä. Ei ollut varmaan kojun matko, kun metri parhaillaan tuossa, kun se soi. Mie en vaivautunut edes nousemaan ylös vielä. Mie katsotaan niin hämärää, että ei tule kuin paskoja kuvia. Ja niitä minulla on niin paljon kaiken näköisiä, että minä en kehto ihan turhaan kehtottu. Niin korttia kuluttaa tuossa, että aamun mittaan se tapahtuu varmasti jotakin suurta, että merkintä nyt ilmassa. Mutta paskan latvat. Se lähti se mehto ja tuo viereinen lähimehto, niin ne menivät porukassa taas tuonne pohjoisen. Taikka pikemminkin kuinakin koilissa ja ehkä vähän niin kuin auringon noussuu vastaan ja tuonne poron varten ja katosivat sinne kuulumattomiin ja sielläpä sitä oltiin sitten koko aamu. Ja tässä ei tapahtunut mitään. Se tuli jossain välissä, olisiko se ollut 6 kello, niin se tuli tuohon 6:10. Aika tarkka. Se tuli tuohon, tuohon 20 metrin päähän ja vähän aikaa siinä soi ja sitten se into laantui ja se rupesi ruokkailemaan siinä. Ja yleensä sitä elämänkokemuksesta päätellen, niin minä arvasin, että se tilanne on ohi, koska tavallaan kun metot rupeaa vaan ruokkailemaan aamulla tuossa, niin silloin on vire on laskenut. Eli oli syytä olettaa, että se mehto on saanut joko turpansa tai sitten muuta tapellut tuolla ja väsyttänyt itsensä siinä ja tuli niin aikaisin jo pois. Mutta se kuitenkin kokosi itsensä ja se sitten painui takaisin sinne, mistä tulikin. Ja nyt sitten tuossa 7:00 olin, että lähden pois, kun tiellä ei kuulunut mitään, mutta sittenpä se rupesi tietenkin, just kun meillä oli lähöhetket, niin hiippaili pikkuhiljaa tuohon, mutta ei tullut ihan kuvattavaksi. Näin minä sen tuosta kameran linssin läpi, että se tuossa tärissä tuossa risukossa, mutta ei se onnistunut. Pitää nyt tuonne radikaalisti siirtää tätä kojua tuonne. Vaikka minä, kuten eilen sanoin, että sattumalla on valtava merkitys tässä hommassa, niin juurikin siihen vedot, että jos ne 2 aamuna ovat painuneet tuonne, niin se on hyvinkin mahdollista tässä soitimen keskipiste. Ja se suurin vetovoima tekijä nyt, jos on tuolla tuon hakatun kankaan takana tuolla puron varressa. Ja sen pitää olla ainakin vähintään se 180 metriä tästä minun kojusta pitää olla matkoa siihen, koska sieltä ei kuulu mitään. Todennäköisesti enemmänkin, koska sieltä ei kuulu edes hyppimistä eikä tuota siiven paaketta tappelusta, joka tavallaan kantaa helkkarin kauas, mutta siinä ehkä olisiko siinä pikkusen maastoestettä tuossa ja sitten tuolla tuo puronkohinna ja vähän tuuli kävi puissa, niin sitten vaimentaa sitä. Mutta minä siirtän tämän tässä päivän aikana ja yritän olla
papuun vietossa tällä vähän aikaisemmin illalla. Joo, no enpä tiedä, etteinkö sillä majava lammella vielä kahtomassa tullessa, niin voi olla, että se menee tässä samoihin aikoihin kuin eilen. Mutta katsotaan, puhutaan ensi yönä ollaan taas ja huomisaamuna tulee jotakin raporttia taas. Jes, olkaahan matkassa.